Ja nyt seikkaillaankin Ankka-perheen kanssa. Tuu mukaan! Taikaradio. Saisko vähän musiikkia? Kiitos! Viisi pientä ankkaa lähti leikkimään vuorten taakse kauas pois. Äiti ankka sanoi kuak, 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 mutta vain neljä ankkaa tuli takaisin. Neljä pientä ankkaa lähti leikkimään vuorten taakse kauas pois. Äiti ankka sanoi kuak, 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 mutta vain kolme ankkaa tuli takaisin. Kolme pientä ankkaa lähti leikkimään vuorten taakse kauas pois. Äiti ankka sanoi kuak, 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 mutta vain kaksi ankkaa tuli takaisin. Kaksi pientä ankkaa lähti leikkimään vuorten taakse kauas pois. Äiti ankka sanoi kuak, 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 mutta vain yksi ankka tuli takaisin. Yksi pieni ankka lähti leikkimään vuorten taakse kauas pois. Äiti ankka sanoi kuak, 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 mutta yhtään ankkaa ei tullut takaisin. Silloin isä ankka nosti lammikosta päänsä ja sanoi suuren suurella äänellä, että what? Ja niin viisi ankkaa tuli takaisin. No niin, tulkaa sitten ankat sieltä takaisin. Kyllä vaan, oliko kivaa leikkiä siellä? Mitähän te leikitte? Laulellaan taas, kun tavataan. Moi moi! Mitä te olitte oikein leikkimässä siellä? Ai jaa, piilusta ja muuta hauskaa.